Päivä, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja nyt olisi tarkoitus jatkaa seuraajien menopelien arvostelua Feat Kola-mies. Eli tää on nyt niinku tämän setin toinen osa. Ja arvosteluasteikko meillä pysyy samana, eli vitonen on perussiisti, kutonen seiska perustarrasarja tuunattuja vehkeitä. Kasista ylöspäin pitää olla sitten niinku oikeesti rakennettu vehje. Ja alle vitosen, niin ne nyt on sitten mitä ne on. Ja nämä mielipiteet on meidän omia, eli jos joku mopo ei ole meidän mielestä hieno, niin se voi jonkun toisen mielestä olla hieno. Ja noita numeroarvosanoja ei kannata ottaa hirveän tosissaan, ne on aika hatusta heitettyjä. Kannattaa enemmän kiinnittää huomioon noihin kommentteihin. Ja mikäli haluatte omalla mobollanne mukaan tähän videosarjaan, niin mä Snapchatissa kyselen noita kuvia sitten, kun niitä tarvitaan. Ja jos niitä lähetellään jonain muun ajankohtana, niin ne ei tuu päätymään videolle. Mutta jos ne lähetetään silloin, kun mä niitä kyselen, niin ne erittäin suurella todennäköisyydellä tulee päätymään videolla. Mutta nyt videon pariin. Kiinan räpellys. 140 moottori ja öljylauhdutin on keulassa kiinni. Hetkoneen. Nyt on menoa. Toi on kyllä aika next level tuunaus, kun on öljylauhdutin keulassa kiinni. Sen Valosysteemi. Lisäksi, että se on turhaa, että sitten ei tarvi edes ollenkaan ikänä mihkään tätä öljylauhdutinta. Vaikka kukaan mitä mieltä tahansa, niin ei kyllä tarvitse öljylauhdutinta tommosessa vehkeessä. Tauski räntsi huminoissaan, niin 1,5 tuntia pakuttaa räpätintä vasten 150-sellä, niin se ei tarvitse öljylauhdutinta. Ei tarvittääkään. 2.3/10. Tuommoiset kusetuslisäsäiliölliset takaiskarit, valenpunainen takakeskiö, 8-reikäiset vanteet, eessä on normi 4-reikäinen vanne. Ja toi valosysteemi. Niin. Manki, 50cc. Ei oo 8-reikäiset vanteet, mutta on kyllä aika erikoinen vannevalinta. Se on muuten tosi hyvä juttu tämän päivän mankeissa, mitä me ollaan arvosteltu, kun näissä ei ole vielä yhtäkään matalarofiili korkea-alusta mallia ollut. Mä olen 10, jos tulee. Niin mäkin. Kahvakumit on kulunut, siitä nyt täytyy valitettavasti rokottaa 1 piste. Ihan tämmönen perussiisti. Tummennettu etuvalo, ei näe eteenpäin ajaa. Ja kyllä tässä niinku kaikki osat on, mutta kaikki voisi olla vähän cleanimpää. 4.5/10. 3.5/10. Samurai 50cc, tappopeli, kulkee 60 ja keulii kaasusta. Selvä. Keulima rauta sinne on hitsattu. Tai korjaan pultattu. Tupla äänenvaimennus. Tää on se klassikko, sillä moottorissa on moottorilla. Sarvet on käännetty kyllä aika melkoiseen Master Bomber-kulumaan. Ihme homma, että tässä on levy takajarru, vaikka se jostain polkupyörästä, mutta kuitenkin. On tehty. Se on varmaan kahvassa se. Aika erikoinen vehe. Käppäri, jumalauta. Siis eihän tää nyt niinku mikään hieno vehe on, mutta kyllä tommosella niinku ajamaa opettelee. Se on yllättävän toimivan näköinen vehe. Polttoainesuodatin on isompi kuin kaasutin. Tän tekemisen meininkiä. Tuo tuplaputki viritys on kyllä siisti. 4.5/10. Olen 3.5/10. Suzuki PV vuosimallia 88 ja 60cc. Hiilikuitupenkki. Koroiskareista miinuspisteitä, koska on pitänyt spreimaalipurkista hakea tommonen korkki tonne jalan alle, että se on suorassa toi mopo. Vakioputken loppupillistä plussaa. Ja on tää sillä niinku siisti vehejä. Kyllä tässä niinku kaikki on kunnossa. 4/10. 5/10. PV on aina PV ja tästä ei mitään pahaa sanottavaa keksi. Rieju MRX 04 tehoputkella. Kuva on äärimmäisen huono. Siinä on joku sormenjälki tuossa linssissä, niin se on tommonen harmaa. Mutta vaikka sitä sormenjälkeä ei tuossa linssissä olisikaan, niin se ei välttämättä tekisi tuosta vehkeestä yhtään sen parempaa. Niin. Ei jaksossa, te kaikki tiedätte. Te tiedätte. Mä oon se äijä, joka... Ei tykkää niistä numerokilvistä. Kaikki takaripustukset puuttuu. No lippa sillä on jonkunnäköinen tallella. Mikään tässä ei ole niinku kunnossa, mutta silti se on niinku kasassa. Nyt meni vähän fiilis. No. Mulla tuli vähän paha mieli. Mikä tähän rää? Mä olen kamala. 2/10. Joo, 1/10. BVS. Vuosimalli jo 12 ja tää on meikäläisen lempparimalli näistä BVS:istä. Se on punainen ankka. 7/10, ihan heti kun ankkas puhutaan. Tänä on kauniit vilkut. Siisti. Ei oo mitään muuta kosmeettisia virheitä muuta kuin, että toi Yamahan teksti puuttuu tosta alakatteesta, mutta siitä erittäin suuri plussa, että toi alakate ylipäätään on tässä vehkeessä. Silke, aiha. 7/10. 5.5/10, todella siisti. Kyllä, mainio peli. Suzuki PV. Vuosimallia 89. Originelli, renkaat vaihdettu ja tehoputki.
Ja vatupassi vinossa taustalla. Perus siisti originelli PVM. 4/5. 5/10. Toimii. Manki. Harmala Derbin swingillä. Ja kustomipenkillä. Täys kustomipenkki. Tässä on nähty luovuutta. Tätä on itse rakennettu. Ei tää kyllä hienokaan oo. Vähän näyttää siltä Mirkon mopolta. Jos se olisi pikkunen. 4/10, koska ei toi ole niinku mitenkään päin hieno, mutta se on niin härski viritys, että sen takia se saa pisteitä. Toi menee niin rumaksi, että se tekee sitä jo hieno. Toi härski peli. Niin. 6.9/10. Jos se saa riftata tollasilla siististi jalat tapella, niin sitten tulee 7. Sitten mä annan 8. Mankilakin pystyy riftaamaan. Varsinkin jos siinä on tommonen takahaarukka, niin se ei ole mitenkään vaikeeta. Ginevra Tom Life. Italialainen mopoauto Lamborghinin piirtämä. Ja italialaiselta näyttää kyllä tommonen VAC-konsernimalli. Porschen keulalla. Porsche. Vanhan 911 se. Siis mopoautothan on lähtökohtaisesti kaikki rumia. Mutta tää on niin ruma mopoauto jo, että se tekee tästä niinku osittain hienoa. Nämä toisenlaiset vanteet ja ihan pikku madallus, niin ois nätti. 6/10. 6/10. On hyvin omalaatuinen vehje ja ei varmaan tule ihan joka päivä tämmösiä vastaan. Husqvarna SM. Husse on lupalla. Runko ei ole eri värinen, vaikka näyttää kuulemma kuvassa. Siitä suuri plussa, että tää on niinku ottamalla otettu tää kuva. Ihan siisti kuva kyllä. Kuvana hyvä, mutta mopoarvostelukuvana ei välttämättä ihan niin hyvä. Sen verran sitä näkee, että hopeat, harmaat, kiiltävät vanteet. Se on nyt muuten ollut tämän videosetin juttu, noi hopea, harmaa, kiiltävä vanteet. Ihan siisti keltainen. Ehkä olisin itse vähän tummemmat katteet pistänyt. Koska nyt siinä on runko keltainen ja katteet keltaiset, niin siinä on ehkä vähän liikaa keltaista. Meikäläisen mieleen. Ihan komia vekoti. 6/10. Ei nyt oikein lähtenyt. Siinä olisi Eero aikalla sanoisi kaikkea. Ei pääse ihan oikeuksiinsa kyllä tässä kuvassa. Mutta hieno kuva. Hieno kuva. 5.8/10. Kasalini, sulky, Piakkio Vespa. Piakkio Vespan koneella. Täysin vakio. Lisävalo laitettu. On todella pieni lisävalo. Oh. Puskuri on pökätty johonkin paskaksi. Veikkaan, että tämän mallin vehkeeseen ei hirveän helpolla varaosapuskuria löydy. Miinus siitä, että pyyhkiä jää vähän tuommoinen kiusaamaan tuohon tuulilasiin. Tämä mikään mersuola, mikä vetää yhdellä pyyhkillä koko tuulilasiin. Mersussa se olisi ruostunut. Mutta on kyllä sillä lailla niinku omalaatuisensa koppi. Siisti. 6/10. 6/10 on se niinku siisti. No 5.99, koska tuo puskuri on mällätty aika törkeästi. Mutta on hyvin omalaatuinen vehejä. T4. Jubilee Porteri 2.5 litrasella isolohko moottorilla. Lisävaloja on asenneltu joka suuntaan. Kattotelin, että löytyy. Siisti. Kliini vehje. Ikkunoita on vähän liikaa tässä mallissa. Kyllä. 5/10. 6/10. Very nice Porteri. Tuo Jubilee on jakaa aika paljon mielipiteitä, mutta en osaa kyllä sanoa mitä mieltä mä siitä oon. Kun ei se herätä semmoista tunnetta, että mä välttämättä tommosen Jubileen haluaisin. Mutta kun ei se ole niinku rumaakaan. Skyteam Monkey vuosimallia 09. Kliini. Tätä on puunattu ja tuunattu. No, tää on nyt ensimmäinen manki tässä videossa, missä on korkean mallin alusta ja korkean mallin iskarit ja pidennetty swingi, niin ne vähän syö pisteitä, mutta on kliini. Ja valo maalattu mustaksi, että vähänkin valoteho on poissa. 5.5/10. On siisti. On siisti. Kyllä, kyllä. Kyllä se on paljon saa annoit. 5. KTM EXC250cc vuosimallia 12 ja malliltaan 2 tahti. Sulla on eturengas kytkettynä Suomen ilmatilaa. Tässä on niinku aika hurjia stuntteja haetaan, koska handbrake kuitenkin löytyy, mutta silti niinku HCV-liä taalaa yhdellä kädellä. Ja tässä oli itse asiassa toinen kuva. Seat Standeri V-liä yhdellä kädellä. Tää on yllättävän kova veto. Ja hyvä kuva. 7/10. Nätit kuvat. Tarrasarja kutari. Joo, 6.5/10. Tarrasarja tuunattu KTM ja hienot kuvat. Siinä on harmaa swingi ja käppäri ja takarengas on tyhjä. Ja kaaltuiltu on, paiseri on lutussa, mutta hyviä kuvia. Ja tykkään tästä Seat Standeri V-liä taalaa Onehander stuntti kuvasta. Very nice. Honda CR
250 2T-malli. Tuunattu on, tuunattu ja puunattu. Tähän on niinku kaikki tehty aika viimeisen päällä. Erittäin siisti vehejä. Mutta minkä takia tämmönen on rakennettu? Koska tämä ei virallinen supermotovehejä ole, koska tässä ei ole semmoisia ratakummeja. Mutta sitten tässä taas puuttuu stunttihilipekset, jos tällä ajattaisi stunttia. Ja tämmönen kaksipuolikas CR ei kyllä välttämättä oikein noihin stunttitouhuihin ole. Eikä noilla renkällä minkään rossailu. Tiedät vaan, se näyttää hyvältä. Tietysti katusikailu on yksi. Ilman kilipiä täysiä. Täysiä vaan. Mm-hmm. Kiilotettu swingi ja runko toimii yllättävän hyvin tässä. Teipit on todella siistit. Toimii aito Hondan penkinpäällinen. Siitä suuri plus, että se ei ole 24M. On. Tää on hyvä. Tehoputki löytyy. Very nice. Tää on oikeesti niinku, tää on tosi hyvä vehejä. 6.8/10. Mä annan 7.2, vaikka supermotoista en tykkääkään, mutta tää on hyvä. Taidan nostaa 7.3, on tää sen verta hyvä. No varmaan ikinä antanut supermotolle näin hyviä pisteitä, mutta tää on hyvä. Hyvä supermotokse. Korjaan. Mutta tää seuraava, tää on 12/10 tää vehejä. Kawasaki ZX6R. Okei, 9/10, koska tää on 10 vuosimallia. Tää on tylsän näköinen. Tää on mahtava. Toimii. Tylsän näköinen. Se vaan tommonen. Se vaan on. No itse asiassa 8/10, koska toi Akrapovinkin pönttö tulee hirveän pitkälle tonne. Se pitäis metri puuttaa tosta välipillistä. 5/10. Tämmöstä stuntbike luukkia tässä on haettu, mutta tää on kuitenkin niinku katulaillinen malli. Tai katulaillisena pidetty. Ei ole mitään erikoista. Rekisterikilipi ja... No tuu kaatuma rauta. Tai kehikko. En tiedä, kyllä no käppäri siellä on isolla levyllä. Täyssäädettävät klipaarit. Tankkeja välttämättä on hakattu luttuun ja siistii. Mutta no niin, koska tää on 10 vuosimallia, niin tämähän on virallisesti 600, eikä 636. Tää nyt ei ihan täysverinen stunttiprätkä oo, koska tää on kuitenkin niinku pidetty katulaillisena mallina. On kyllä, on hieno. Mitäköhän mä annan tälle arvosanaksi, jos mä annan tosi arvosanan. En tässäkään periaatteessa hirveästi mitään erikoista oo. Ei oo, ei. Olen 6.2, koska tässä ei ole mitään erikoista, mutta tykkään kyllä todella paljon tästä vehkeestä. -20/10. Kyllä mä tuon kanssa miinuspuolelle. No tää Honda CBR 900. Niin kuin joku Fireblade. Ja noilla valollakaan eteenpäin, kun niissä on teipit. No rengaskirjaa on pidetty. Tankkiin on vedetty aina viiva, kun on rengas hajotettu. Niin, tää tähän varmistus soi. Moro. Mä oon arvioimassa tota sun mopoa täällä, me ollaan haukkumassa sitä ihan pystyä. Vieks noi teipit valotehoon? Poliisin mielestä, jää. Miks sulla on kultainen takavanne tässä kuvassa? Jaa, se on Mansensiikin vanha takavanne. Kuinka monta noita periä oli tehty? 5 on maailmasta, muistaakseni. Onko toi tankki mistä vehkeestä? Se on SC33, toi SC28, sama pyörä pari vuotta uudempi, facelift-malli. Siinä on se dentti. Dentottu, että muuten se on niinku ihan vakiomuotoinen. Onko se koskaan istunut siinä dentissä? Olen. Onko siinä kuva todistaa? Siinä on hankala päästä mun fysiikalleni. No muuten ei löysi, että sulla on muuten numerokilpi tässä vehkeessä. Niin muuten on. Niin, puolikas, mutta silti. V-facein puolikas. Tämähän on sitten valomaski. Mun mielestä on V-faceista se yläosa. Ja yrittää puolustella. Niin on. No tässä niin paljon kaikkea pikkuvika on, että 1/10. No 2/10 tulee täältä. Mikä Mirko sun arvosana olisi? 6/9. Esimerkiksi... Arvi kun ei ole paikan päällä, ei voi näyttää pelkästään. Kyllä kyllä, ei kai siinä, me jatketaan matkaa. Jaha, mihin te olette menossa? Seuraavan kuva. Hei vaan. Hei vaan. Itse tehty trike. 50 samurain koneella ja ukkoperällä. Se on kaunis. Oi että mä tykkään tästä. Mä haluaisin tommoinen. Mä ei. Siinä on tommoinen komia lippukin vielä. Ja kottikärryn takarenkaat. Toisen mallin kottikärrystä eturengas tehty. Mä tykkään tästä. Mä ei. 7/10. En sitten yhtään, vaikka tässä on kuinka luovuutta käytettyä handmadea, mutta ei. 7/10. 2/10. Ikävä tunnelma. KTM EXC 300cc stunttihommiin tehty.
on bling bling ja sun muuta jne jne. Roponen. On siisti, on hyvä. Tykkään todella paljon noista teipeistä, koska ne on niinku mustat, missä on harmaalla kaikki kuviointi. Toi toimii. Ja sitten just tää runko on oranssia, jotain pieniä muita pisteosia oranssia. Että se ei ihan ole niinku täys musta. On hyvä. Tosi hyvä. Tosta lipalle on vedetty siitä erittäin suuri plussa kunnolla. Mutta toi keulimarauta härveli, kun se on tommonen teline tohon lipan päälle, niin se ei ole mun mielestä ihan niin hyvä kuin mitä olisi sitten reikälippa. Tai itse tykkään reikälipasta paljon enemmän kuin tommosesta telineestä. 6/10. 6,5/10. On siisti. Mustat pinnapillit ehkä vielä pistäisin tähän. Samalta kaverilta niin Manki. 8-5 kone ja rakennettu kanssa niinku stunttia varten, mutta ennen kuin tää on paiskattu stuntissa pilalle, niin se on käytetty jossain näyttelyissä. Tää on niinku mankina mun mielestä aika hyvä, koska tässä on kohtuumatala keula ja kohtuumatala tiskarit ja ei ole pitkää swingia. 8-5 kone, täydellinen stuntti, tosi tiukka kuppipenkki. Sarvet ehkä olisi paremmat, jos ne olisi korkeammat, mutta en tiedä miksi ei kukaan laita niitä mankin alkuperäisiä sarvia näihin, kun niitä vaihtelee. Ja kaiken näköistä tingeltangelia siinä on. Paljon kaikkea pientä tuossa onkin. Että on toi hänetti ja rakennettu peli. 7/10. 6,5/10 tällekin. Z85J. 6,6/10, koska on oikein kustomi noi tankintarra-meiningit. Masai DP50cc. Vakiokone. Onko parempi tarroilla vai ilma? Ilma. En tiedä, toi on jotenkin toi etulokari ja numerokilipi jotenkin minun mielestä hölmön näköisiä. Koska ne on oletettavasti jostain KTM-moposta, mistä noin muukin katteet on. Tää on niinku periaatteessa minirossi, mutta nämä masaat on jotenkin nämä on vähän semmosia niinku erikoisia vehkeitä. Vaikka tääkin on kuitenkin niinku laiteltu vehje, mutta tää ei silti niinku mun mielestä oo ihan niin siisti, mitä se voisi niinku olla. Se näyttää semmoselta röpätyltä. En tiedä, kyllä mä tykkään enemmän tarroista kaikessa kuin mitä niinku kliinistä katteesta. Se on tommonen 4,5/10. Tää on tämmönen 4,5/10 oikeastaan kumpikin kuva. Kyllä tää ihan tämmönen näppärä mopo-stunttipeli on. On kanssa itekin joskus tämmöstä harkinnut, mutta en oo ikinä tämmöstä hommannut. Tai kukaan ei oo ikinä mulle tämmöstä äärettömän halavalla myynyt. Johtuu varmaan siitä, että mulle ei oo tämmöstä ollut. Ei voi kans olla. Solifer SM. Tuunattu on. On pinnapilliä, vihreitä sävyä. Jää perunatykki, toi äänä voi mennä. Renttaalin tangon pehemustetta. Ajettu on. Ei sytyt. Meikä dikkaa tästä Soliferista. Vähän voisi tietysti olla siistimpi. 4,8/10. 3,9/10. Lisävalosta miinusta. 3,4,8/10. 3/4/6 Sierra jättää 10. Perus TT-pommitustekniikka kisalommosella putkella. Käppäri kuulemma löytyy nykyään. Valotehuus humennettu. T-palat näyttäisi olevan teipatut ihan mitenkä sattuu. En tiedä, noin pumpukki on varmaan teipattu hilikututeipillä. Toi on yllättävän hyvän näköinen toi hilikututeippi noissa pumpuissa. Ja yleensä se menee kyllä se asennus ihan päin persettä, mutta paha sanoa tästä kuvasta, että kuinka päin persettä tää on tehty. Perus harmalla keskiöllä ja mustalla kehällä olevat vanteet, harmaa swingi. Harmalle swingille ja noille keskiölle ehkä tekisin jotain. Tämmöisenäänkin niin on tää nyt yllättävän siisti. Tai siis siisti vehettää, mutta yllättävän niinku hienokin. Nyt ei iske mieleen, mulla on pää ihan tyhjää. Ja toi keulimarauta on mallia, mistä en tykkää. Se on yhtä paksu kuin minä. No se on ainakin joo tehty kestäväksi. Muuten mulla on ihan tyhjä, mä sanon. Jokin numero kautta 10. Mä annan 5,35/10. Chenhua Manki. Kuppipenkki ja pikkupehemuset tuossa ritsissä, pystyy vetämään hyvää no-handeria. Takaiskarit ei ole mikään älyttömän korkeat. Ihan tämmönen perussiisti. 4/10. 4,5/10. Ehkä tykkään eniten näissä mankeissa niin tuosta Akrapovikin putkesta. Se jotenkin on yllättävän hyvä. Se on semmonen, minkä mä itekin voisin laittaa. Skootteri mallia Rotta Tuning. Tämähän on saatanan rumalaite.
Mutta tämä on toteutettu kuitenkin niin kuin yllättävän hyvä tämmöinen rottatuunaus, koska periaatteessa rottatuunauksessa on tarkoitus se, että sitä tulee saatanan ruma, mutta se tekee sitä hienoa. Ei tästä niin kuin mitenkään päin hienoa saa, mutta on tämä parempi kuin semmoinen kootteri, mistä on revitty ja potkittu kaikki katteet hajalle ja liimattu tarroja täyteen toi penkin boksi ja se on siinä. Että kun tälle on periaatteessa yritetty tämmöistä pientä rottatuunausta, kansipahvista tehty etulokaari. Ja niin iso etuvalo, ettei varmasti näe eteensä. Aika mallia, melkoinen äänenvaimen. Niin. Siinä on kyllä keskiväkevä äänenvaimen, niin kyllä laitettu tuohon vehkeen. Melkein uskaltaisin väittää, että tätä vehettä ei ole hitsattu ihan välttämättä nollaromilleissa. Tää vähän haiskahtaa nyt siltä, että joku paikallinen hitsiukko on vähän innostunut hitsailemaan tuommoista kettingiä tuohon mopon kylkeen muutama askelta keventävän jälkeen. 3/10. Mä annan 4/10, koska eihän tämä niinku hieno ole, mutta jos siinä on ollut ideana se, että tekee niinku tarkoituksella tuommoisen rottatuin vehkeen, niin se on yllättävän hyvä semmoiseksi. Serko SER125-35HP. Pakasta vedetty stokkipeli. Eikö nääkin nyt Rossi enskavehkeitä ole, niin ne vanteet siihen varmaan jouduttu ostamaan. Ja Agrebovicin äänenvaimenne. Tai tarra. Tuo on yllättävän siisti tuo äänenvaimeni, vaikka se näyttää vähän semmoiselta nelitahtikotarin vakioäänenvaimentimalta, mutta vähän pienemmällä. 5/10, perussiisti kliinistokki. 5.5/10, perus kliinistokki peli. Suzuki PV. Ja joo, ihan nätti. Varmaan helpompi pistää tuo koko tarina tuohon, kun yrittää lukea ja selittää juu sitä. Tämä on justaan semmoinen PV, minkälaisia niitä rakennettiin, niin kuin mäkin olin niin kuin mopojassa. Eli esimerkiksi semmoinen asia, hyvin erikoinen asia, niin nämä sarvet. Kaikissa PV:ssä oli tommoinen matalat sarvet. En tiedä minkä takia ja mistä tuo juttu silloin tuli, mutta niihin aina vaihdettiin tommoiset matalat sarvet. Tuplaputki on kanssa, se on kyllä kova juttu. Tämä on siisti vehe, tämä on todella siisti vehe. Tämä on kyllä tosi siisti. Tämä on kyllä puunneltu. 6.5/10. Tämä on kyllä puunneltu minttiin tämä vehe, ennen kuin tämä on jätetty seisomaan. Vanha kunnon OG-virittäjä, niin heidän auttaa totta kai, koska silloin kun näitä rakenneltiin tämän näköiseksi, niin ei ollut mitään muuta rengasta kuin heidän, tai siis niin kuin tuning-rengasta. Vakio putkeen tommonen custom lämpörauta. Tehty 20 vuotta sitten 9-luokalla käsityötunnilla. Sekin oli muistaakseni kova juttu joskus. Ja etulokaarin valinta on hyvin erikoinen. Mutta tää on niin kuin kunnon old school tuning pevetti. Mä tuun samalla 6.5 millä sääke. No. Tää on kova. Yamaha V-Maxi, 1200 vuosimallia 99. Omistaja ei kuulemma anna ihmisten nukkua rauhassa. En tiedä kyllä mitä tämmöisestä vehkeestä pitäisi olla mieltä. Ei välttämättä ole niin meikäläisen juttu tämmöiset kustomit, mutta varmaan jos niin kuin moottoripyörällä haluaa tourinkin ajaa, niin semmoiseen on niin kuin soiva vehe. Niihin on vissi aika hyviä. Että V-kone vääntää kuin hirvi paskaa. Tai vääntää kuin peura paskaa. 6/10. Stokkipeli. Ei ole mitään hirveitä tuunauksia tehty. Kahvakumit ja peilit on vissiin laitettu. Perus siisti stokkivehejä. 5/10. Ei ole mitään erikoista, Persen mutta luo. Ei ole mitään semmoista äärimmäisen pahaa sanottavaakaan. Oppeli. Mopoauto. Stance. Sototti ja poppamies 69. On lisävaloa. On madallussarja, on leveätä vannetta, on tuunattu. On kulunutta etuvaloa umpioa. Pikainen tuulilasi, 2/10. 5/10, perussiisti vanne-alusta sarja tuunattu peli. Suzuki PV on puunattu, on kyllä kiilotettu. Ei näyttäisi mitään erikoista verrattuna muihin, se on vaan eri värinä. Mun on pakko sanoa, nyt mua ärsyttää. Nyt kun se on alkanut ärsyttää. Nyt mä alkan ärsyttää, on sitä nyt ihan samaa kuin kaikki muut. Varmaan sanoin samalla sanoilla, kun oli aikaisemmin tämmönen samantyylinen PV, missä oli kiilotettuja, niin siis aikaisemmin en tykännyt yhtään näistä kiiltävistä osista, aina joku sävy päällä, mutta vanhemmiten on alkanut tykkään näistä kiilotetuista systeemeistä. Ihan niin sujut vielä oot ton kiilotuksen kanssa, että itse tämmöstä tekisin. 5/10. On hyvä. Mä annan 5.5/10. Ihan täyttä paskaa. Tää on ihan hirveetä paskaa. Ihan kamalaa paskaa. Mitä sanoit, että jos tulee matala profiili, niin sanoit, että sille 12 pistettä ja kehut sen maasta taivaan. Oikeesti. Sanoit. Fucks in the shit. Edit pöydälle videotarkastus. Se on muuten tosi hyvä juttu tämän päivän mankeissa, mitä me ollaan arvosteltu, kun näissä ei ole vielä yhtäkään matala profiili korkea alusta mallia ollut. Mä annan 10, jos tulee.
Niin mäkin. Sit in the fuck sit. Sit in the shit sit. On kliini, on pikkuruset on. Näppärät renkaat, ei ole numerokilpeä, ei ole kaaduttu. Plussaa matalarofiilirenkaista, plussaa 8-reikäisistä vanteista, plussaa siikkamasta, miinusta noista sivuheijastimista, plussaa harmaasta swingistä. Mutta on, on tosi hyvä. 12-10. Mä tuun 13-14-5. On tässä on niinku kaikki. Kaikki mitä mies mopot vaatii. Niin. Harley Davidson, Sportsteri, 900. Ei ole ihan niin paljon kiilotettu osia kyllä. Tyypillinen erikoiskustomi Harley Davidson rock'n'roll tota, maalaus. Onko 8-reikäiset ihan noin jarrulevyt? Mä oon kuullut semmoista juttua, että noi harrikka-ukot on sanonut tuolla harrikka-piireissä, että tota, nämä Sportsterit on vähän niin kuin tyttöjen pyöriä. Nämä on tytön pyöriä. Se on kyllä toisaalta se yksi jätkä siellä Jenkeissä, mikä ajaa tämmöisellä Sportsterilla niinku yllättävän hyvinkin stunttia. Koska sitten taas mä oon ymmärtänyt asian sillä, että niinku tosimiehet vetää dynalla. Tuommoinen 600 iso lohko. No mikä se? Hirviömoottorilla. Mitäköhän tälle nyt pitäisi antaa sitten arvosanaksi? 5,5-10, koska 6-10. Harley Davidson ja tota, erikoinen maalaus. Tein välttämättä tommallisena on ihan semmoinen harrikka, mikä sytyttäisi meikäläistä. Sitä mä ihmettelen, minkä takia ne ei pistä noihin dynoihin niin tota, handbrakeja. Mä en tiedä, ei ne tarvii ne osaa. Koska miksei semmoisella pystyisi heittämään sirkleveliä, sitä mä oon miettinyt. Sun pitää ostaa semmoinen kokeilla. Siis joo, se vehje painaa 400 kiloa, mutta kyllä se nyt silti pitäisi saada sirkleveliä sen taittumaan. Tai no istuvilta ja ne on jonkunnäköistä pyörittänyt. Mm. Mutta se on paljon helpompi, jos sillä seisoisi kyytissä ja pistäisi handbrake. Mm. Mutta miksei sitä kukaan tehnyt? KTM 450. Aika perus, vähän mitään sanoo. Täys musta. Näyttää vähän, että se olisi niinku mattamusta. Noi muovin palaset tuolla swingissä, very good. Ehkä pistäisi vielä vähän pinnapilliä mustaa ja sitten toi keskiö sinne vähän hukkuisi sen jälkeen paremmin, niin ei tarvitsisi ressata. Ja tämmönen perus nallipyssy. Tykkään kyllä tämmöisestä mattamustanakin. Se on yllättävän hyvä loppupeleissä. 5-10. 3,5-10. Murffi mopo vai? KTM EXC125. Pallotehoa sinistetty. Tires are devil. They must be born. Evil, ei devil. Tires are devil. Evil. Yes. Yes, we big London here. This moped has blued his lights and grey backswinger. With sticker, yes. Chromed exhaust system. Yrs. Blued clutch and brake stick. Lever. Lever, yes. Lever gapels are very nice in there. Nice and clean. Yes, FMF is yes. Big minus, no black tank. Ja musta swing armi ja front armi. 6-10. 60-50. Onks tää meidän vika? Oh, viimeinen mopo. Daxi. Kuppipenkki, pehmuste. Pystyy V-lietä alattaa mukavasti. 160 kuutioinen moottori muistaakseni. Aika ohkaisen näköiset etupumput. Mä käytän samankokoisia syömäpuikkoja, kun mä menen kiinalaiseen. Lisävalo on aikamoinen. On yhden sormen kytkinkahavaa ja on happea saanut vehejä. Tässä on tankki tuolla rungon sisällä. Se tankataan tuolta penkialta. Mielenkiintoinen. 5-10. 5-10, vaikka on ehkä vähän liian iso moottori meikäläisen mieleen tämmöiseen vehkeeseen, koska sanonko mä sen jo, mutta 160 se muistaakseni. Aa, 6,5-10. Joo. Last moped. Last moped. Yes. Mitäs me nyt sitten sanotaan tähän loppuun vielä? Mä huomasin ainakin yhdessä vaiheessa, että mä olisikin vähän väsyniskan päälle. Mut jees, NK oli ihan jees. Nyt on mopoja arvosteltu, eli pikkuhiljaa alkaa mopot väheneen. Enää ei ole 500 jäljellä, aletaan varmaan olla aika lailla puolessa välissä näiden kuvien kanssa. Muistutetaan nyt tähän loppuun vielä, että nämä mielipiteet on meidän omia. Eli jos joku mopo on meidän mielestä hieno, niin se voi olla jonkun toisen mielestä hieno. Ja nuo numerot, mitä me sanotaan, niin ne on sen hetken mielijohteessa. Me ei verrata niitä aikaisempiin mopoihin millään tavalla. Se on vain mikä sillä hetkellä tuntuu hyvältä ja mitä intuitio sanoo siihen. Siihen numeroon vaikuttaa todella paljon justaan se, että jos vähän alkaa väsyttää ja kyllästyttää mahassa kiertää, niin
Yleensä silloin tulee vähän huonompaa arvosanaa. Tai sitten siitä tulee ihan omituislukemia. Niin. Niin kuin tuossa oli muutama semmoinen. Ei ollut ihan arvosteluasteikolla ne lukemat. Ja mä nyt mainitsen tähän loppuunkin vielä. Ja toivon, että jengi niin kuin kuuntelisi tämän jutun ja ymmärtäisi tämän jutun. Eli jos haluatte omalla mopollanne tähän videolle mukaan, niin mä Snapchatissa, MyStoryssa kyselen niitä kuvia sitten, kun niitä tarvitte. Ja mä en niitä hirveän usein kysele, koska niitä yleensä tulee niin paljon, että siinä menee aika kauan, että nämä saa kaikki arvioitua. Mutta jos haluatte päästä videolle, niin lähettäkää niitä kuvia vasta sitten, kun mä niitä kyselen. Koska jos te lähetätte niitä jonain muun ajankohtana, niin mä tuun ignoraamaan ne ja ne ei tuu päätymään videolle. Tämä menee roskikse ihan suoraan olis, vaikka kuinka ne... Ne ei mene roskikseen, vaan ne katoo pittiavaruuteen matkalla. Tässä videossa oli aika paljon semmosia niinku kohtuu hyviä mankeja. Ei ollut kuin yksi semmonen ylitte lemppari kaikkien muiden, missä oli matalarofiilirenkaat. Se oli kyllä nätti, mä tykkäsin. Mutta kai tää on tässä. Kyllä tää taitaa olla tässä. Tilakkaa tää meikäläisen YouTube-kanava, menkää seuraa mua Instagramissa ja Snapchatissa. Ja TikTokissa. Menkää seuraa Kolamiehen fanpage Instagramissa, mä pistän sen tähän sillai siististi. Niin 1000 seuraajaa sinne täyteen, niin tapahtuu ihmeitä. Fanimertsiä voi käydä ostaa, siellä on linkki deskissä ja Kolamiestä voi seurata myös TikTokissa, sillä on fanpage siellä ja me pidetään ehkä livejä joskus. Mullakin on TikTokki, mutta en tiedä kannattaako sinne kenenkään mennä. Tää on tässä. Tiedät mitä mä teen nyt? No. Perso, ihan puhut. Mä menen tuohon lattialle. Kauan. Jersen. Kiitos, hei. Ai saatana.